lähdetään Espoon kesästä kohti pohjoista. Tarkoitus on edetä Lappiin asti, kunhan tulvat siellä hellittävät. Ensiksi suunnataan Rautavaaran Tiilikkajärven kansallispuiston kuuluisille hiekkarannoille. Puistossa on 20 kilometriä merkittyjä patikkareittejä ja maisemia voi ihailla myös meloin. Meidän onneksi on luvattu aurinkoista keliä. Kansallispuiston luonto on erämaista, jokia, järviä, harjuluontoa sekä laajoja aapasoita. Historian havinaa tuo järvestä löytyvä Täyssinän rauhan rajakivi, merkkinä yli 400 vuotta sitten Ruotsin ja Venäjän välille solmitusta rauhasta. Nyt ollaan Venäjän hiekalla Tiilikkajärven kansallispuistossa. Tämä on meidän reissun ensimmäinen ilta. Huomenna käydään vähän melomassa Tiilikkajärviä ja noita jokia. Ja sitten ylihuomenna jatketaan täältä matkaa. Tänään kierrettiin toi uiton kierros. Tällainen näkymä on mun riippumatosta tänään.
Nyt on toinen retkipäivä. Mä oon matkalla kohti Pohjoislahtea ja tässä menee semmoinen reitti kuin Aution kierto. Mä kuljen tämän matkan kävellen ja isäntä tulee koiran kanssa melomalla. Tuolla on nyt ne joutsenet, jotka mekasti yöllä. Täällä pihapiirissä kuulemma on paljon kyitä. Tämmöisenä aurinkoisena päivänä ne tykkää lekotella. On tää kyllä idyllinen paikka. Jatkaa matkaa nyt tonne. Ensin tänne koirakivelle ja katsotaan sitten, että missä se meidän kotiväki on. Eilen me tultiin tänne Sammakkotammelle ja me käveltiin täältä Uiton kämpän täältä oikealta reunalta. Haluttiin nähdä toi suoalue ja tultiin yöksi Venäjän hiekalle. Tänään mies lähti täältä Venäjän hiekalta hillan kanssa melomaan. Melomat tästä salmien välistä tänne Täyssinän rauhan rajakivelle asti. Samaan aikaan mä lähdin täältä Venäjän hiekalta kävelemään ja mä kävelin ensin tänne Uiton kämpälle ja siitä tänne Tiilikan autiolle, missä on nämä ihanat vanhat rakennukset ja sitten tänne koirakivelle. Siellä on puuvaja. Nyt on metsäpalovaroitus, niin tulia ei voi tehdä. Illa me ollaan koirakivellä. Siinä, ihanaa. Sillä on kuuma noissa pelastusliiveissä. Se ei voida ottaa pois, kun se pitää saada kiinni tarvittaessa. Ja meille kävi semmonen kämmi, että me unohdettiin noi valjaat kotiin tai tonne autoon.
kaikista mukavin keli. On lämmintä ja pikkusen tuulenvirettä. Ei ole vielä hyttysiä kovinkaan paljon, että voi pitää ihan rauhassa verkkoja auki. Oli tosi mukava reissu. Treffattiin tuolla koirakivellä ja syötiin siellä eväät ja sitten mies lähti koiran kanssa takaisin tänne meloen ja mä kävelin ja kävin uimassa, kun tulin takaisin ja vesi oli ihanan raikasta tommosen kävelyn jälkeen. Ja nyt on se päivän paras hetki. Päikkärit riippumatossa. Enhän täällä ei ole ketään. Me ollaan vaan ihan rauhassa. Illa voi hetken juoksennella. Koko päivän kuuma reppu ollut selässäni. Ihanaa päästä hetkeksi vilvoittelemaan. Hyvää huomenta. Tänään sitten laitetaan leiri kasaan ja vaihdetaan kansallispuistoa. Vielä riippumatta pois ja sitten matka jatkuu. Tänään saadaan Hillan kanssa kulkea kevyillä repuilla takaisin Sammakkolammen parkkipaikalle. Rinkat kulkevat Backraftin kyydillä helposti vesiä pitkin.